kirjasta Taheri Väkeväinen, opillakia. Ja tällä videolla puhutaan sitten, jos miettii sitä, että kumpaa ne omat tulot on, onko ne ansiotuloa vai pääomatuloa, niin tällä videolla käsitellään just tätä aihetta. Okei, jos on ihan tavallinen palkansaaja, eli luonnollinen henkilö yleensä, tai sitten kuolinpesä, eli ei yhteisö, eli ei ole yhtiön muodossa harjoittaa liiketoimintaa, niin, tai saa tuloja, niin silloin tämä verotus on hyvin yksinkertainen. Eli silloin puhutaan tulolajista. Ja tämä tulolaji tarkoittaa sitä, että ne tulot jaetaan joko ansiotuloihin tai sitten pääomatuloihin. Ja tämä vielä on niinkin yksinkertainen, että kaikki pääomatulot luetellaan erikseen tuloverolaissa. Ja sitten, jos ei ole kyseessä pääomatulo, niin sitten on kyseessä ansiotulo. Eli tämä on näin yksinkertaista. Pääomatuloprosentti tällä hetkellä, se on 30%. Jos sitten pääomatuloja enemmän kuin 30 000 euroa vuodessa, niin silloin se veroprosentti on siinä 34. Ja, eli tässä on semmoinen hyvin pieni maltillinen progressio. Saa nähdä, mitä tulevaisuudessa tapahtuu, mutta tällä hetkellä mennään tällä tavalla. Ja sitten ansiotuloverotuksessa, se on varmaan monille tutumpi, siellä se progressio on sitten vähän ehkä jyrkemmältä näyttää sitten. Mutta näin yksinkertaista tämä on. Okei, kannattaa sitten vielä muistaa se, että nämä pääomatulot ja ansiotulo sitten lasketaan erikseen. Ja niitä verotetaan sitten erillisinä, eli niitä ei kannata sitten sekoittaa keskenään. Jos menee alijäämähyvityksen puolelle tai erityisalijäämähyvityksen puolelle, niin se on vähän eri homma, mutta siihen ei nyt keskity tällä videolla. Eli ne kannattaa pitää sitten erillään. Eli jos pääomatuloja tulee, vaikka osakkeita tulee myytyä ja sieltä tulee sitten tuloja, niin ne verotetaan sen pääomatuloverotuksen mukaan. Ja sitten jos tulee palkkatuloja, niin ne verotetaan sitten ansiotuloverotuksen mukaan. Okei, puhuin vähän aikaisemmin tuossa niistä, mitkä kuuluu sitten tähän pääomaverotuksen piiriin, pääomatulojen piiriin, niin käydään vähän läpi näitä, että mitkä on sitten tämä pääomatuloverotuksen piirissä olevia näitä pääomatuloja. Ja nehän menee sitten sen pääomatuloveroprosentti, eli 30 tai sitten se 34%. Eli korkotulot, sitten on osinkotulot listatuista yhtiöistä, sijoitusrahaston voittoosuudet, vuokratulot, säästöhenkivakuutustuotot, pitkäaikaissäästämisen tulot, sitten osakaslaina, luovutusvoitto on yleensä aina pääomatulo, puun myyntitulo, sitten on osinkotulo listaamattomasta yhtiöstä, ja nimenomaan puhutaan tästä pääomatulo-osuudesta, ja maatalouden pääomatulo-osuus, ja sitten elinkeinotoiminta. Ja sitten ansiotuloja on sitten ihan tavalliset palkkatulot, ja myös luontoisedut, eläketulot, ja sosiaalietuudet, sitten on hankintatyön arvo, sekä myös peitelty osinko. Eli jos miettii sitä, että kumman mukaan menee sitten tämän peitelty osingon mukaan, niin tämä peitelty osinko menee sitten tämän ansiotuloverotuksen mukaan, ja sitten tavallinen osinko menee sitten pääomatulojen verotuksen mukaan. Ja sitten osinkotulo tästä listaamattomasta yhtiöstä, puhutaan tästä ansiotuloverotuksen ansiotulo-osuudesta, niin se menee sitten tämä ansiotuloverotuksen mukaan sekä elinkeinotoimijan tämä ansiotulo. Okei, näin yksinkertaisesti, kun nämä jakaa kahteen osaan, pääomatuloihin ja ansiotuloihin, ja eikä sekoita niitä keskenään, niin pääsee kyllä hyvin huomattavasti helpommalla näistä ihan luonnollisen henkilön ja kuolinpesän verotusasioista. Ja jos miettii sitä, että kumpahan se nyt on, niin jos se ei ole se pääomatulo, niin sitten se on se ansiotulo. Menee sen mukaan sitten varman päälle. Ja jos jotain kysyttävää, niin kannattaa kysyä sitten lisäneuvoa vielä, että kumpihan se sitten olisi. Okei, tällainen video nyt tällä kertaa. Toivottavasti tästä oli apua ja hyötyä. Nyt kun tämä alkaa tämä veroilmoitusten viimeiset jättöpäivät lähestymään, niin kannattaa vielä tällaisia pieniä huomioita painaa mieleen. Okei.
Kiitoksia tämän videon katselusta ja nähdäänkin sitten seuraavaksi. Moro!